No niin, kiitos esittelystä. Ja tosiaan työpaikka on tällä hetkellä tuolla Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulussa, jossa meillä toimipisteet on Kotkassa, Kouvolassa, Mikkelissä ja Savonlinnassa, mutta Malmin lentokenttä on hyvinkin tuttu, on tehnyt oman PPL lisenssini siellä, josta jatkoin sitten niin kuin ammattilentäjän opintoihin muualle. Ja opiskelin siellä lähetyslentäjien tuossa koulutusohjelmassa Malmilla. Muutama sana nelitutkimusyksiköstä, eli meidän pääpaikka on Kotkassa ja me on fokusoitu tuohon niin kuin drone-toimintaan siitä näkökulmasta, että meillä on nämä pitkän matkan droonilennot, sitten meillä on tämä niin kuin ilmailualan koulutuspuoli, droonipilottien koulutus ja sitten meillä on tämä lentokenttäkonseptin kehittäminen. Nämä 3 teemaa on nyt fokusoitu, mihin me niin kuin tämä meidän hanketoiminta keskitetään. No mä otin tässä omassa esityksessäni 2 tällaista pääkulmaa. Toinen on nämä sähköiset lentokoneet, puhutaan miehitetyistä lentokoneista ja toinen on sitten nämä droonit. Ja jos mä nyt jotenkin ihan lyhyesti tiivistäisin, että missä me sähköisissä lentokoneissa tällä hetkellä mennään, niin mun mielestäni me ollaan siinä tilanteessa, että me ollaan hiljalleen siirtymässä nyt näistä prototyypeistä kohti kaupallisia tuotteita. Eli jotka on tätä alaa seurannut, niin on huomannut, että monta vuotta on sähköisistä lentokoneista puhuttu ja pikkuhiljaa niitä on aina vähän niin kuin venytetty eteenpäin niitä aikatauluja, että milloin niitä valmiita tuotteita sitten tulee, mutta nyt se näyttää siltä, että niitä alkaa niin kuin tippua markkinoille. No Suomessa ensimmäinen sähkölentokone oli Pipistrel Alpha Electro, jonka Helsingin sähkölentokoneyhdistys hankki. Muistaakseni 2018 oli sen ensilento Suomessa. Siitä sitten Euroopan ensimmäinen hyväksytty lentokone oli tähän kevyt lentokoneiden luokkaan toi Pipistrel Alpha Velis. Se luokitus tarkoittaa sitä, että se on toi LSA-luokitus, niin sillä pystyy jonkin verran tekemään sellaista niin kuin lentokoulutusta, mutta sillä ei pysty sitten kaupallisia lentoja operoimaan. No kiinalaiset ehti ensin. Kiinalaisilta tuli tämän vuoden aikana ensimmäinen tähän niin kuin paikalliseen tähän 2-3 luokitteluun hyväksytty lentokone. Euroopassa meillä se luokittelu kulkee nimellä EASA CS23 ja se tarkoittaa sitä, että on tällaisia pieniä kaupalliseen käyttöön hyväksyttyjä lentokoneita ja kiinalaisilla tämä RX-4E oli nyt heidän sen oman sertifioinnin mukaan hyväksyttiin kaupalliseen käyttöön. Eli se on nyt 4-paikkainen sähkölentokone, jolla voi lentää sitten kaupallista lentoliikennettä. Kantama oli muistaakseni 300 kilometriä ja toiminta-aika noin 1,5 tuntia. Ja siitä voisit alkaa miettimään, että jos tämä saadaan myöhemmin sertifioitua myös Eurooppaan tai saadaan Eurooppaan vastaavanlaisia, niin sillähän nyt aika näppärästi lentäisi vaikka Helsinki-Tallinna väliä. Ja kun on noin pieni kone kysymyksessä, niin sitten voidaan lentää monille muillekin pienemmillekin lentopaikoille, ettei tarvitse olla se isoin lentokenttä. Näitä lentokoneita on aika monta, paljon näitä projekteja. Mä ajattelin tässä ehkä muutaman vaan poimia tästä. Yhden poimin tästä tämmöisen, joka oli mun mielestä mielenkiintoinen kehitysprojekti, joka vaikuttaa siltä, että tämä voisi nyt ihan oikeastikin tässä pian saada sen tyyppihyväksynnän. Tämä oli tämmöinen Alia CX300 Yhdysvalloissa kehitetty laite, jossa kehitetään samaan aikaan 2 versiota. VTOL tarkoittaa sitä, että se nousee ja laskee pystysuoraan, eli sitten se voisi operoida vähän niin kuin helikopteri operoi, ja CTOL tarkoittaa, että se on niin kuin conventional take-off and landing, eli semmoinen perinteinen lentokone. Ero näillä 2 mallilla on sitten lähinnä se, että jos on VTOL, niin se toiminta-ajat on vähän lyhyemmät kuin sitten tuolla CTOL-versiolla. CTOL-versio tarvitsee sitten sen kiitotien siihen operointiin. Mutta hei, 5 matkustajaa plus pilotti. Alkaa olla jo aika hyvät luvut. Ja rahtitila 5,6 kuutiota, eli vastaa sellaista pakettiauton rahtitilaa. Ja 250 kilometriä tunnissa nopeus ja yli 600 kilometriä toi range alkaa olla jo semmoinen laite, että sillä aika monenlaista tekee. Ja tällä hetkellä sillä on koelentolupa, lentävät sillä testilento-ohjelmaa tuolla Yhdysvalloissa ja poimikaa toi nimi tuosta talteen, niin voitte käydä katsomassa vähän noita koelentovideoita, kun ne sillä lentää. Se on aika hienon näköinen laite. Tästä voisit myös miettiä, että
kun puhutaan tuommoisesta niin kuin uudesta lentokoneesta, joka on niin kuin sähkölentokoneeksi rakennettu, niin ei varmaankaan ole myöskään niin kuin kovin iso polku sitten, että jossain vaiheessa tämmöiset muuttuu myös sitten drooniksi, jolloin niitä voidaan sitten operoida niin kuin ilman sitä pilottia. Meillä on meidän niin kuin yhdessä hankkeessa on tulossa semmoinen niin kuin ambulanssilentoselvitys. Me on tarkasteltu tuota itäistä Suomea ja mietitty, että jos kuljetusmatkat alkaa olla aika pitkiä tämmöisille erikoissairaanhoidon siirtokuljetuksille ja erikoissairaanhoidon niin kuin paikkoihin, niin jos tätäkin konetta katsoo, niin voi alkaa miettimään, että hetkinen, että jos meillä on tämmöinen kone käytössä ja se on niin kuin ambulanssi varusteltu, niin alkaa olla aika mielenkiintoista, että mitä sillä voitaisiin sitten siirtää potilaita niin kuin sairaaloiden välillä ja toteuttaa ambulanssilentoja tämmöisellä. Toinen on sitten niin kuin ihan, että voiko tämmöiset tulla korvaamaan tämän meidän niin kuin Finhems-toiminnan lääkintähelikopterit silloin, kun tämä on tämmöinen pystysuoraan nouseva ja laskeva laite. Aika paljon edullisempi operoida ja aika paljon vähemmän päästöjä. No vetykonversiot on toinen niin kuin tärkeä kehityspolku. Tähän mä nyt on 2 poiminut, eli toinen on tuommoinen Isossa Britannia, tai molemmat itse asiassa on brittiläisiä firmoja. Toinen on tämä Project Fresson, jota tämä Grantwellin yliopisto kehittää. He on saaneet siihen merkittävän rahoituksen Ison-Britannian valtiolta. Ja sitten tämä Zero Avia, tämä firma oli alkuun mukana tuossa Project Fressonissa, mutta sitten ne on lähteneet itse kehittämään omatoimisesti tätä niin kuin vetyvoimalinjaansa. Ja näissä on mielenkiintoista se, että kun tässä kehitetään vaan sitä voimalinjaa, joka sitten tämmöisellä vähän niin kuin lentokoneiden muutoskatsastuksella hyväksytään siihen niin kuin vanhaan runkoon, niin me voidaan sitten näitä vanhoja lentokoneita konvertoida vetykäyttöisiksi. Ja näillä vetyvoimalinjoilla on myös aika hyvät nämä toiminta-ajat, ainakin kun niitä vertaa sitten näihin täyssähköisiin lentokoneisiin, niin on hyvin mielenkiintoinen kehityskulku, että kun me saadaan näitä markkinoille. Ja tästä vety- ja sähköpuolesta tulee myös sitä aika mielenkiintoisia vaikutuksia näihin lentokenttiin. Me on yhdessä meidän hankkeessa toteutettu tämmöinen selvitys kuin pienen lentokentän kestävät energiaratkaisut osana liiketoimintamallia. Et jos ennen niin kuin lentokenttä oli se paikka, jossa sitten niin kuin lentokoneet ottaa rahdin, ottaa matkustajat, jättää matkustajat, sitten ne huolletaan siellä, varastoidaan siellä hallissa ja sitten kaikki se lentokoneiden käyttämä energia, se rahdataan sinne sitten sieltä öljyjalostamolta rekoilla. Niin nyt kun siirrytään sähköön ja käyttöisiin ja vetykäyttöisiin lentokoneisiin, yhtäkkiä sitten ollaankin tilanteessa, että se energia voidaan tuottaa paikan päällä siellä lentokentällä ja jää se energian kuljettaminen siitä välistä. Sen takia näissä niin kun nykyään näitä lentokenttiä aletaan tarkastelemaan siitä näkökulmasta, että niiden yhteyteen kannattaa sitten rakentaa tällaisia aurinkovoimaloita, joissa tuotettaisiin sitä sähköenergiaa, joka voidaan joko käyttää suoraan niissä akkusähköisissä lentokoneissa tai sitten niin kuin konvertoida se sähkö vedyksi, jota käytetään sitten näissä vetyvoimalinjaan perustuvissa lentokoneissa. Sitten mulla vähän täällä lägäilee tämä mun kalvon vaihto, mutta no niin, tuossa. Tuossa nyt muutama niin kuin mitä se sitten mahdollistaa nämä lentokoneet, erilaisia liiketoimintamalleja. Me on toteutettu tällaisen niin kuin sähköisen ilmaliikenteen selvitys, josta tämä kalvo on poimittu. Eli toisaalta ne voi toimia sitten syöttöliikenteenä. Syöttöliikenne esimerkiksi vaikka Helsinki-Vantaan lentokentälle syötetään maakunnista näillä pienillä lentokoneilla sitten niin kuin matkustajia näille pidemmän matkan lennoille. Toisaalta sitten se voi olla lento, jossa lennetään sitten niin kuin näiden lentokenttien välillä, rakennetaan esimerkiksi semmoisia kolmia reittejä tai sitten tilaus- ja taksiliikennettä, eli muuttuukin niin, että kun ne sähköisen lentämisen kautta ne kustannukset jonkin verran laskee, tai sanotaan laskee ihan merkittävästi, niin voidaan sitten olla, että voidaankin niin kuin ei tilata sitä niin kuin tilataksia, vaan tilataan sitten se lentokone, joka kuljettaa sitten porukan paikasta toiseen. Ja toisaalta sitten kaupunkien välillä nämä pystysuoraan nousevat ja laskevat laitteet, niin siinä on niin kuin merkittävät mahdollisuudet, että voidaan niin kuin kaupungin eri osien välillä matkustaa, tai sitten niin kuin toimintamatkan puolesta voi hyvinkin, että tämmöinen niin kuin Helsinki-Tallinnan väliset matkat voi taittaa sitten sillä lentokoneella. Ja jos tätä Suomen lentoliikennettä katsotaan, niin tämä on aika pitkälti rakennettu sellainen niin kuin
pohjoinen eteläväliselle liikenteelle ja etenkin siellä niin kuin itä-länsisuunnassa ne liikenneyhteydet on huonommat, niin etenkin niillä reitillä nämä sähkölentokoneet tarjoaa erittäin suuren potentiaalin. Ja näistä kalvoista on tietysti, niin kuin jos Malmia ajatellaan, niin on hyvä alkaa miettimään sitä, että onko tämä semmoinen pienillä lentokoneilla operoitava lentoliikenne sellaista, joka mahtuu hyvin Helsinki-Vantaalle, vai onko tämä sitten semmoista liikennettä, jolle pitäisi olla ihan oma lentokenttänsä pääkaupunkiseudulla. Droonit. No, tämän mä oon tiivistänyt seuraavasti, että markkinat ovat vahvassa kasvussa ja huoltovarmuusnäkökulmasta alan kotimainen osaaminen on välttämätöntä. Näitä monenlaisia arvioita on nähnyt, on esitetty jopa, että seuraavan 5 vuoden aikana markkina kaksinkertaistus. En osaa sanoa, että miten hyvin osuu kohdalleen, mutta ainakin nyt omasta näkökulmasta näyttää sillä, että niin kuin droonisektorilla tapahtuu paljon. Tuossa kuvassa on meidän tämmöinen raskas rahtidrooni. Tämä on 95 kiloa, tämän maksimilentoa lähtöpaino ja rahtia tämä kuljettaa 40 kiloa kautta 30 kiloa. Mitä enemmän tavaraa ladataan kyytiin, sitä lyhyemmät on toiminta-ajat, mutta joka tapauksessa niin tämä on nyt jo ihan niin kuin todellisuutta ja laitteita on niin kuin saatavilla. Toisaalta nämä raskaat rahtidroonit soveltuu siihen niin kuin rahdin kuljettamiseen, nostotehtäviin, esimerkiksi vaikka niin kuin, jos kerrostalon katolle pitää saada jotakin, niin tämmöisiä pieniä kuormia tämä kuljettaa oikein näppärästi. Tai sitten esimerkiksi aurinkovoimalan rakentamisessa näitä on käytetty. Sitten tämän saman droonin semmoista niin kuin sisarmallia käytetään Suomessa tämmöisten lannoitteiden levittämiseen. Tämmöisten niin kuin kasvinsuojeluaineiden levittäminen on kiellettyä, mutta lannoitteita tällaisella saa levittää. Tällä hetkellä ehkä niin kuin rahtidroonien kohdalla ja tämmöisten isompien droonikaluston kohdalla niin on se, että EU-alueella luvittaminen on aika työlästä, että meilläkin on kyllä aika paljon jo paperia tuotettu siihen, että päästään tällä laitteella lentämään. Sitten tämä ottaisin niin kuin esille tämän tekoälyn, kuinka tämä muuttaa tätä droonihommaa. Itse asiassa muuttaa sitä todella paljon. Perinteinen toimintamallihan on ollut vähän niin kuin semmoinen, että käydään sillä droonilla lentämässä ja kartoittamassa, sitten lennetään takaisin ja puretaan se data pihalle sieltä droonista ja sitten katsotaan, että mitä se sieltä löyti. No, tässä kuvassa on tämmöinen drooni, joka tässä meidän tutkimusyksikössä on kehitetty. Siinä on tämmöinen 3D-pistepilven tuottava kamera, siinä on RGB-kamera, joka tuottaa 4K-videokuvan ja sen lisäksi siinä on kumppanuustietokone. Siinä on tietokone droonissa mukana, joka niin kuin koko ajan sen niin kuin lennon aikana analysoi sitä tuotettua dataa tekoälyn avulla ja parhaimmillaan siinä vaiheessa, että me koulutetaan tätä tekoälymallia tunnistamaan voimalinjoista semmoiset poikkeamakohdat. Eli se muuttaa sillä tavalla, että kun se data tulkitaan jo sen lennon aikana, niin voidaan tunnistaa jo lennon aikana ne kiinnostavat kohteet ja sitten kohdentaa sen droonin huomio siihen. Samalla tämä mahdollistaa myös sitten sen, että drooni kykenee suunnistamaan sillä itsenäisesti, että se tulkitsee sitä kuvaa siitä maastosta ja menee sen perusteella, ymmärtää missä se on. Ja tämähän on nyt korostunut erityisesti sen takia, että meillä on ollut tuommoista niin kuin vieraanvaltion suorittamaa niin kuin GPS-häirintää paljon Suomessa, joka on sitten niin kuin hankaloittunut tätä GPS-navigointia. No, treeni kykenee lisäksi itsenäisiin lentotehtäviin. Mä koitan vielä vähän kilistellä kelloa, mä koitan pikkasen loikkia. Tuossa oli lyhyesti vaan tuosta, että niin kuin paikkatietojärjestelmä ja droonin sijainti. Meillä on tämmöinen HDSP-UAT-järjestelmä toteutettu, jolla pysytään sitten selvillä siitä, että missä se ilmaliikenne on. Jääkaukalo vaihtuu. Koulutuspuoli on hirveän tärkeä. Tämäkin kannattaa huomioida, että kun tämä markkina kasvaa, niin meillä Suomessa on vielä aika vähän tätä droonikoulutusta. Ja se on sellaista, että siihen kannattaa nyt kyllä panostaa. Ukrainan sota on osoittanut se, että tämä niin kuin drooniosaaminen, se ei ole vaan semmoinen niin kuin kaupallisesta näkökulmasta tärkeä, vaan se on myös osa huoltovarmuutta. Tuossa Suomen droonistrategia julkaistiin tässä alkuvuoden aikana. Otan tästä vain 2 virkkeen poiminnan. Droonien käyttö muuttaa radikaalisti taistelukenttää. Suomen tulee olla täysin itsenäinen droonien operoinnin suhteen. Eli tämä on jotain sellaista, että tähän nyt oikeasti on pistettävä paukkuja. No sitten mietitään ihan lyhyesti vielä, sanon vaikka kello jo kilisee, koska sähköisen ilmailun markkinat ovat nopean kasvun vaiheessa ja etenkin droonialan osaamisesta on tullut osa kansallista huoltovarmuutta.
Niin näissä meidän toiminnassa, kun me lentokenttien kanssa operoidaan, niin me on katseltu sitä, että lentokentistä kannattaisi rakentaa tällaisia niin kuin tutkimus- ja kehitysalustoja, joihin sijoittuu niitä sähköisen ilmailualan yrityksiä. Sitten sinne tulee se korkeakoulujen osaaminen mukaan ja sitten tässä yhteistyössä lähdetään oikeasti puskemaan tätä suomalaista sähköisen ilmailun osaamista eteenpäin. Tässä on Isosta Britanniasta tämä Cranfieldin yliopiston tutkimuslentokenttä, joka on ollut vähän semmoisena benchmarkkina, jota me on sitten käytetty niin kuin vertailukohtana, kun me on mietitty, että miten me tässä meidän toimialueella lähdettäisiin näitä lentokenttiä kehittämään. Sanoisin, että tämä on myös semmoinen kuva, jota voi miettiä sitten tuon Malmin lentokentän kohdalla, että voisiko Malmin lentokenttä sitten olla pääkaupunkiseudun tällainen Global Research Airport. Kiitos, pahoittelut, että hieman yritin aikani.